Morjens! Tällä videolla kerron kuinka kytkin Orion TR Smart 12/12 volttia 18 ampeerin välilaturin Buster XRS veneeseen. Kaapelien vedon sai tehtyä kohtuullisen siististi, sillä Busterissa on valmiina keulasta perään menevä putki, mihin sai sitten kaapelit asennusvaijerilla vedettyä. Ja tosiaan kaapelit, mitä sinne vedin, niin on 2 6/4 kaapelia, plussa ja miinus. Ja seuraavaksi tonne akun päähän, moottoriakun päähän näyttää, että kuinka ne kytkennät on siellä tehty. Eli se asennusputkisto tulee täällä Busterin XSR:n bensatankin ja akun alla on tällainen välipohja, josta pääsee sitten tonne veneen pohjatilaan, missä on muun muassa automaattinen pilssipumppu. Sinne pilssipumpun viereen tulee tää putki, jota pitkin sitten vedin ne kaapelit. Ja kaapelit mä oon kytkenyt täällä akulla niin, että miinus menee suoraan akun miinusnapaan ja plussa sitten menee tänne päävirta katkaisijalle. Ja siellä on plussanapa ja sieltä sitten plussa tuonne välilaturille. Siitä syystä päävirta katkaisi, että mä saan sitten virrattomaksi myös tuon välilaturin. Ja täällä välilaturilla, tää on nyt sijoitettu tänne moottoriveneen keulaan, niin täällä ne tulee sitten se plussa ja miinus siten, että miinus tulee suoraan tänne inputtiin. Ja plussa tulee tämän 60 ampeerin automaattisulakkeen kautta tänne plus-inputtiin. Ja sitten outputista miinus lähtee suoraan tänne vapaa-ajan akun miinukselle. Ja plussa sitten lähtee jälleen 60 ampeerin automaattisulakkeen tasavirta kautta tänne vapaa-ajan akun plussalle. Sitten mä oon tähän tehnyt vielä sellaisen, että mä pystyn lataamaan sekä moottorin akkua että tätä vapaa-ajan akkua verkkovirralla. Ja mulla on 7 ampeerin tuollainen CTEKin älylaturi, mikä on nyt parhaillaankin kytkettynä verkkovirtaan, niin sai tuon virran päälle. Niin sen mä sitten taas on kytkenyt niin, että tää CTEKin miinus tulee tänne inputin miinusnastalle ja sitten plussa tulee tänne automaattisulakkeen nastalle. Ja tällä kytkennällä se lataa nyt sekä moottoriakkua että sitten tätä vapaa-ajan akkua. Ja tuohon kytkeytyy sitten samalla virra päälle tuohon Orionin TR Smart välilaturiin. Jos ihmettelette mikä sitten tää automaattisulake on, niin tää on sitten keulamoottori ja tämän vapaa-ajan akun välissä oleva automaattisulake. Myös 60 ampeeria, se on se suosituskoko sitten näille 12 voltin laitteille. Laittakaa kysymyksiä sinne keskusteluosioon, niin vastailen mielelläni. Moro!